It seems that there are not any absences today, so there won't be, we won't be needing to read out any apologies. Hello ja tervetuloa tähän vlogiin. Mä oon just lähdössä yliopistolle syömään, minkä takia mulla on nää toppaukset. Ja sit mä menen palauttaa mun reissuvihon, joka on siis tämä bad boy tässä. Tää on siis meidän tällainen smurfi juttu, missä on toteutettavia asioita, mistä saa siis pisteitä, ja jos kerää 100 pistettä, on semmosen hienon haalarimerkin, ne pääsee eliittikaartiin. Tehtäviä ovat olleet esimerkiksi, no sit näitä helppoja, että tällaiset tietenkin huomattavasti hankalempia, mutta tällaista niin. Tämän menen palauttamaan, koska 100 pojoa on tallessa, niin, ja pikkujoulut, joissa neistä jaetaan, niin ovat torstaina. Gets good. It literally means to me. It goes you for me, the informal you. And if we're gonna introduce a new member of our Coffee Break German team. Tänään on ihan superjännä päivä, koska tänään on Varjo Apro, mikä on siis Suomen suurimman opiskelijatapahtuman Hämeenkadun Apron varjotapahtuma. Ja meikäläinen on siellä töissä. Mä kuulun sellaiseen markkinointi kautta sometiimiin, että me kierrellään siellä ympäriinsä, autellaan. Ja sitten ikuistetaan Apro-tunnelmaa tonne someihin ja sitten myös vastaillaan kysymyksiin Facebookissa ja Instagramissa. Mä jännittää, ei oo oikeesti mitään hajukaan, miten niinku tästä päivästä on tulossa. Mä otan tän kameran mukaan, saa nähdä saanko ja mitä mä pystyn vlogaamaan, mutta jotenkin mä haluan kyllä ikuistaa tän päivän, koska tää on ihan ainutlaatuinen. Mut nyt mä kyllä pistän teidät latinkiin, pakkaan mun muistikortit ja sit mä hetken chillaan kyllä tuossa sohvalla tai sängyllä ja tsekkailen. Katsotaan vaikka jotain TV:tä tai jotain. Yritän rauhoittua ja lepää, koska tästä tulee erittäin pitkä päivä. Mä nyt testaan tätä mun työasua, koska me ollaan siis ilmeisesti aika suuri osa ajasta ulkona. Niin mulla on tässä tää mun staffipaita. Mun tämmönen kevyt toppatakki. Sit mulla on neule. Ja sit mulla on vielä täällä pitkähihainen teepaita. Mulla on farkut ja sit mulla on täällä alla noi juoksuhousut, sit sukat ja varmaan laitan vielä villasukat ja maiharit. Nyt on aika topattu olo, mutta mä toivon, että mä en jäädy. Sit jotenkin pipo ja huivi. Vau wow, siis, täällä on lunta. Oh my god. Keskustaa selvittää, oot sä joo, voi. Ollaan Liljan kanssa täällä, me ollaan molemmat sometiivissä. Ja mä oon jännittää. Joo. Niin. Jep. Toivottavasti tulee ihan hauska päivä ja toivottavasti ei jäädytä. Joo. Vitsi, ollut kyllä pitkä päivä, kello on nyt kohta 11:30, eikö mitä, 11:30, ja mä nyt suuntaan tonne Superiin, niin kuvailen jatkoja, ja katsotaan kauan siellä saan olla, siellä on ilta esiintymässä, niin sitäkin pitäisi kuvailla jonkin verran, niin joo, aika poikkiolo, mutta ihan supersiisti on kyllä ollut. Herra Jumala, on kyllä oli ihan, okei, Nyt on selkeästi seuraava päivä ja herra Jumala toi oli niinku hauskaa.
Toi oli ensimmäiset Hämeenkadun apro-tyylinen tapahtuma. Toihan oli siis Hämeenkadun apron varjotapahtuma. Varmaan sanoin monta kertaa tämän. Varjoapro oli todella kiva kokemus. Ja ihan sellainen niin kuin töissäkin oleminen niin oli tosi hauskaa. Ja meillä oli myös se etu, että me oltiin tällaisia tunnelman ikuistajia, niin sitten tietenkin me päästiin myös sinne niin kuin tunnelman keskelle, että me kierrettiin pari näitä rastipistettä ja otettiin sieltä just kuvaa ja videoa niin kuin fiilistelyyn, niin sitten niin kuin pääsi silleen näkemään, että millaista se on, ja se vaikutti niin hauskalta, ja mä en oikeastaan valta odottaa, että on ensi vuosi pääsee itse myös kokea sen itse osallistujana. Oli kyllä ihan huippukokemus, ihan sairaan pitkä päivä. Oli niinku koko ajan jaloilla ja käveli ja hyppelehti, kun siellä oli aika kylmä. Enpä ajatellut jotenkin, kun mä kuvittelin, että millainen tämä päivä tulisi olemaan, tai se päivä, että tulisi olemaan lunta maassa. Ja satamaan lunta ja olemaan tosi kylmä. Mutta siitä selvittiin. Mulla oli paljon kerroksia ja sitten kun siellä oli hyvät musiikit, niin sitten hyppelehti sen tahtiin ja tanssi, niin se niinku auttoi siihen lämmittelyyn. Ja sitten menin sinne jatkoille vähän kuvailemaan ja se oli jotenkin tosi hauskaa. Mä sain pari tosi hyvää kuvaa ja ilta oli kyllä ihan loistava esiintyjä. Ja siis mä en ole jotenkin ikin kuunnellut sen omaa musiikkia, mä oon kuullut sen fiittauksia, mutta siis oli ihan törkeä hyvää. Täytyy kyllä pistää soittolistalle pari iltabiisiä. Ja nyt olisi suunnitelmana ihan kohta lähteä yliopistolle päin, mennään syömään. Mun kaverit pelottaa näiden reissuvihot ja sitten me jäädään sinne opiskelemaan vielä hetkeksi. Niin... Ja sitten tänään saisi jotain tehtyä, koska huomenna tosiaan pikkujoulut. Ja siis ainejärjestön pikkujoulut, eli erittäin iso pikkujoulutapahtuma, niin opiskelut sitten loppuviikolle on vähän silleen. Nukuin tässä sitten 3 tunnin päiväunet. Tulin tuolta yliopistolta kotiin joskus 4 jälkeen ja sit mä aika nopeasti tulin tähän. Kello joku 8:30. Nukuin oikein kyllä sille ihan hyvä, mutta mä väsyttää edelleen ihan hirveästi, kun mä nukuin viime yönä joku ehkä 3 tuntia. Vähän ramasee. Kaupasta kotiin selvitty. Ja mä ostin ihan perus salaattitarvikkeita ja jogurtti YMS itselleni ruuaksi. Ja mä voisin näyttää teille sellaiset niin spessyytyt, mitä mä normaalisti ostan. Wakame-salaattia. Siis tuolla sittarissa on se sushi-buffa. Ja siis mä rakastan tätä merilevä-salaattia. Siis tää on mielestäni niin hyvää. Ja mä oon jotenkin tehnyt mieli tätä ihan hirveästi. Niin nyt mä ostin kokonaisen tällaisen laatikollisen. Ei ehkä joka kerta osta tällaista, mutta nyt. Nyt on käynyt todella monta kertaa silleen, että mä oon ollut jossain. Sitten tuo himaa ja mulla ei mitään syötävää. Ei mitään ruokaa, ei sit tiedetä mitä tapahtuu, voltti. Tai sitten ei se ole mitään, mikä ei kumpikaan hyvä ratkaisu. Niin nyt mä ostin itselleni kuivatarvikkeita, niin tällaisen juustopastan ja nuudeleita, mistä varmaan toisin itse asiassa syön nytten. Jotain ei syötävää. Sitten, koska menin nälkäisenä kauppaan, niin me niinku... What can you do? Mä ostin tällaisen veden, mä en yleensä osta mitään juotavia, koska mä juon vaan vettä. Mä ostin nyt tämän, koska mä tarvitsin itselleni tällaisen pullon. Koska mä aion tehdä huomiselle kasipalloa, niin mä ostin myös sitä varten lakrisalia. Ja siis kasipallo on siis tällainen shotti, mikä vastaa ehkä salmaria, mutta siis tehdään vaan tästä, niin se voi kuvitella, miten se maistuu. Ja se on ihan, se on meidän tällaisen fuksiporukan kautta smurfiryhmän, niin aika klassikko tai tämmönen vakkarijuoma. Mulla on tässä kassi täynnä kaikkea terveellistä, että... Tästä tämä ei ole minun ruokavalioni, mutta nämä oli tällaiset spessuasiat, koska mä oon näyttänyt muistukset niin monta kertaa, että varmaan tiedätte jo ulkoa, mitä mä ostan näin. Tänään on tiistai-ilta ja viimeisen klippi, minkä te olette nähneet, on ollut torstai-illalta. Ja niin kuin ehkä mun äänestä saattaa vähän kuulla, niin mä menetin siis ääneni näiden pikkujoulujen jälkeen.
No niin, ilmeisesti vähän jotain flunssaa tulossa ja sitten siellä kun saatoin ehkä huutaa vähän liian kovaan ääneen meidän ainejärjestön lauloja ja Jivegen nelisilmää. Lopputulos on tämä. Plus mulla on jotenkin todella usein lähtenyt ääni selkeä, kun oli tosi rankkaa aika tai jakso elämässä niin kuin fyysisesti ja henkisesti. Että nyt on vaan ollut tosi paljon kaikkea ja sit kroppaa vaan silleen niin kuin wow wow wow, että nyt niin kuin vähän lepoa. Niin musta tuntuu, että oli vähän niin kuin yhdistelmästä kaikkea. No, en sitten voinut puhua, koska musta ei todella lähtenyt ollenkaan desibelejä nyt koko viikonlopun. Ja nyt maanantai mun ääni vihdoin palas ainakin osittain tällaiseksi, mitä se nyt on. Ja muuten on vaan levännyt ja tehnyt koulujuttuja himassa. Et ei mitään ihmeellistä, mä oon lähtenyt täältä vaan ja ainoastaan kauppaan. Jouduin jättämään väliin meidän palkkaritkin, jotka oli siis sen takia, kun mä olin siellä varjoprossa töissä, niin siitä tämmönen palkkio, niin en päässyt sinnekään, ikävä kyllä. Etten saada sytä ketään muuta tai itteen yhtään tän enempää. Sinkkiä ja teetä on vedetty erittäin paljon ja suuria määriä. Mutta toivottavasti tykkäsit tästä vlogista. Ne on ainakin mulle niin rakkaita muistoja jo nytten. Ja nähdään ensi videossa. Moi moi!